Eli te tiedätte, että kaikki mun kanavalla on pöllitty. Videot, thumbnailit, kaikki. Eli se tarkoittaa, että mä en keksi ikinä itse ideoita. Eli about viikko sitten. Siis kuukausi sitten. Mä kysyin teiltä videoideoita. Ja nyt me tehdään teidän haasteita ja videoideoita. Hei, mitäs mulla on täällä item shopissa? Hyi, mulla on likaa. Ottakaa, mä nopea pyyhin nää liat pois. No niin, nyt on korjattu nää asiat. Eli käyttäkää koodia Realmakako. Kiitos. Stop right there. Tyypit, voitteko tilata mun kanava? Mä koitan saada 30 tilaa ennen hiihtolomaa. Eli eka haaste, pistoolihaaste. Okei, hotroppiretali. Me popataan. 12 seconds. Saa, mulla ei ole raksaa, mä kuolin. Vain vihreä luutti haaste. Okei, tän pitäis olla easy. Tää on sellainen haaste, mitä ei voi hävitä. Sä meet pois mun katot. Mä missaan shotteja. Helppo. Ja tää on niin okei, se on kuole. Jee, helppo. Älä jaksa, mä kuolen. 69. The Angel G distract. Okei, nyt lähtee. Angel G, sä oot homo. Sun koodi on homo. Okei, tänne tulee koko lobby. Joo, helppo. What's that Sam song? Bitch, tää helppo! Tässä on tyyppi vielä. Okei, mun pitää tappaa tyyppi. Okei, palkataan Doggo tän kerran. Thank you. Sit lähetään Doggo. Ja helppo! Okei, Doggo, puolustamaan. Okei, tää on vika kerta, kun mä palkkaan Doggo. Ja helppo! Ei, me melkein tapettiin ton Doggo. Seuraava haaste. Areena grindausta. Okei, mä oon hyvä tässä. No. Mä ajattelin, että laitat jotain vaikeita haasteet. Näköjään tulee helppoja. Okei, mun busfare on 40. Mä menetän enemmän kuin mun kengän koko. BTV 34 kengän koko. Ei voi olla totta. Saanko mä ollut hetkessä yksi? Tänne ei oikeesti tullut ketään. Tää on yksi maailman 7 ihmeestä. Okei, miksi tää tuli mun... toi kränkkää. Mulla on aivot. He's already taken. Oh, sä et ole tosissas! Sä et osu mun. Joo, kaikki on niin crackedeja, että Fortniteista on. Ja me ei senä jaksa tehdä teidän haasteet. Ymmärrättekö? No. Mä tuhoon jokaisen botin, ketä täällä soulossa. Okei, Svetu Sandy Hotrop, mikä tos katolla? Siinä on pistu. Mitä sä teet? Tuli niin tyhmä päätös sun. Heittäkää toi roskiksen. No, mistä granaatit lensi ulos? Mä en osu kertaakaan. Tää on niin tryhi. Helppo! Mulla ei oo raksaa, mä hävin sen takia. Tässä ei ole mitään vitun jä... Dig dag paddy whack, give a dog a bone that was taking out your back. Hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not able to last. With the two of them, with the four of them, smoking on the getty green on the scene with the lean. Now my team gonna be Mr. Dream. I achieved no fiend. Can I strip against the cream? I slide on the key 2020 on the scene. She got diamonds on her back.